Minulla on tässä kädessäni Ensio Lehtosen kirjoittama kirja Uusi henki. Tämän kirjan on kustantanut Kuva ja sana ja kustannusvuosi on 1943. Eli tämä kirja on kustannettu 80 vuotta sitten. Etusivulla lukee sanat, luo minun uusi vakaa henki. Ja minä pelkään, että mieleni turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, jos omaksutte toisen hengen. Näin Paavali sanoo. Vasta vankilasta tullut presidentin erikoisarmahduksella vapautettu nuori mies istui edessäni. Tämä mieskö olisi murhaaja, ihmettelin itsekseni, kun katselin häntä kuin jotain näyttelyesinettä. Hän puhui rauhallisesti, ei hävennyt katsettani, ja hänen lapsekas hymynsä ja hänen luottavainen nöyrä esiintymisensä voitti minut. Tunsimme olevamme veljiä. Olen koettanut selvittää rikokseni. Tiedän, että vapahtajani maahan vuotaneen veren kautta syntini ovat anteeksi annetut, mutta haluan kuitenkin tunnustaa kaiken, ettei mikään jää tuntoa painamaan. Ihailin ja ihmettelin häntä, mitä pitemmälle keskustelumme jatkui. Mikä valtava muutos olikaan hänessä tapahtunut? Mikä esimerkki Jumalan uudistavasta voimasta? Kuuntelin vain toisella korvalla hänen yksityiskohtaista kuvaustansa käynnistään poliisitarkastajan luona. Muistelin samalla tapahtunutta 7 vuotta sitten. Nuori ylioppilas ja hyvän kodin poika, jota odotti elämässä loistava tulevaisuus, teki huolellisesti suunnitellun poliittisen murhan. Hänkö se tosiaankin oli, joka nyt tuossa istui? Kuinka se saattoi olla mahdollista? Välähdyksen tavoin se selvisi. Hänessä oli silloin toinen henki. Pimeyden ruhtinaan henki, joka on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, vaikutti silloin hänessä. Johdatti häntä, suunnitteli murhan ja määräsi tappohetken. Miten avuton ja tahdoton ihminen onkaan jouduttuaan väkevien henkivoimien johdettavaksi? Minua ihan puistatti. Mutta samassa sydämestäni kohosi kiitos, kun näin, mikä muutos oli hänessä tapahtunut. Kiitos sinulle, Jeesus, joka olet tullut perkeleen tekoja tyhjäksi tekemään, sanoin hiljaa itsekseni kesken ystäväni nöyrää kertomusta. Hän hymyili kauniisti ja vapautuneesti, raatelevasta jalopeurasta, jota innoitti vihan ja koston henki, oli tullut lauhkea lammas, jonka hartain toivo oli tulla siunaukseksi niin monille kuin mahdollista. Muutos oli totisesti valtava. Tämän muutoksen oli saanut aikaan uusi henki. Kaikki riippuu hengestä. Me elämme keskellä valtavaa henkien taistelua. Voimakkaat henget ja henkivirtaukset johtavat yksilöjä ja kansojen lahjoja massoja. Niiden vaikutus ulottuu meihinkin, tahdoimmepa tai emme. Ne koettavat saada otteen myöskin meidän henkeemme, muovaillaksensa sen haluamaansa muotin mukaan. Ei ole ihme, että henkinen huolto on eräs tämän hetken tunnussanoja. Se osoittaa, että meillä, niin kuin muuallakin, ymmärretään hengen ylivallan merkitys. Tiedetään liiankin hyvin, että kansan kestämiskyky ja moraalinen voima on riippuvainen vallitsevasta henkisestä ilmapiiristä. Kansallisesti kohottavien ja yhdistävien henkivirtausten rinnalla liikkuu ajassamme valtavia pimeyttä voimia, demoneja, jotka ovat tulleet hävittämään, tappamaan ja tuhoamaan. Tämä hävitystyö ei rajoitu aineelliseen ja näkyvään, vaan sen pommituskohteena on ensikädessä juuri ihmisen henki. Kun henki on saastutettu ja tuhottu, tuhoutuu kaikki muukin ilman muuta.
luhistuu kuin lahonnut maja tai retkahtaa kokoon kuin kumipallo, josta ilma päästetään pois. Kaikki riippuu todellakin hengestä. Jos näin on asian laita sivellisessä suhteessa, niin paljon suuremmassa määrässä tämä toteamus pitää paikkansa kristillisyydessä. Mikä henki vaikuttaa kirkoissamme, toiminnassamme ja meissä yksityisessä kristillisyyden edustajissa? Siitä riippuu, kestääkö Kristuksen seurakunta parhaillaan riehuvassa ja yhä voimistuvassa henkien taistelussa. Meidän kestämiskykymme ja meidän voimamme riippuu siitä, onko meillä oikea henki. Nyt ei ole kysymys siitä, missä hengessä me olemme kerran taivasten valtakunnan piiriin siirtyneet, eikä siitäkään, olemmeko me joskus täyttyneet Jumalan voimalla. Voi olla niin, että me, jotka olemme oikeassa hengessä kerran aloittaneet, olemme nyt toisen hengen johdatettavia. Tämä peljättävä mahdollisuus oli Paavalilla silmien edessä, kun hän varoitti kristittyjä. Minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidänkin mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristukseen nähden, jos omaksutte toisen hengen. Miten olemme säilyneet tässä henkien taistelussa? Onko mielemme vielä puhdas ja vilpitön, vai olemmeko jo omaksuneet toisen hengen? Tästä jatkan tämän kirjan lukemista eteenpäin. Mä palvon yksin Jeesusta.